Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Nyt on sit maalit kuivunut ja on aika kiinnittää edellisessä jaksossa tehtyihin aukkoihin. Ulkopistoke, WC-suihkun venttiili, aurinkopaneelien johtojen läpiviennit ja kattoikkuna. Niiden kiinnitykseen me käytetään tiivistenauhaa ja myös liima- ja tiivisten massaa, joka kestää UV-säteilyä. Aurinkopaneelien johtojen läpivienniksi me etittiin tämmöiset kytkentärasiat, jotka on IP68, eli ne kestää jatkuvan upotuksen veteen. Kattoikkunan kiinnitys olikin sit vähän enemmän aikaa vievempi, kun meidän ostama tiivisten nauha tuntui vähän liian paksulta. Niin me jouduttiin sitten jättää toi kattoikkunan asennus vielä vähän kesken, kun meillä oli vihdoin aika varattuna siihen huoltoon paikalliseen merkkiliikkeeseen. Me haettiin siirtolupa ja ajettiin sillä huoltoon. Polttoaineen täyttöputki vaihdettiin uuteen, mutta se ei mennyt takuuseen. Et syyksi arvioitiin ulkoinen tekijä. Saksan autoliike ei ollut havainnut vikaa silloin myyntihetkellä ja me itsehän ei edes ehditty tankkaamaan tätä autoa ollenkaan. Saksan autoliike olisi suostunut korjaa ton vian, mutta vaan Saksassa, niin mehän ei oikein nyt rekisteröimättömällä autolla, jonka rakentaminen on ihan kesken ja jota ei pysty edes tankkaamaan, niin voi lähteä mitenkään sinne asti. Niin me taietaan nyt sitten itse joutuu maksumiehiksi. Myös hytin maton alla olevan eristematon märkyyttä tutkittiin, mutta senkään aiheuttajaa ei löydetty. Ja me saatiin ylipäätään tosi huonoa asiakaspalvelua koko tämän selvittelyn aikana. Ja lopulta meille yritettiin sit uskotella, että se eristematon märkyys johtuisi keskeneräisestä kattoikkunasta. Et joo, joudutaan siis todellakin itse jatkaa sitten sen asian tutkimista sitten, kun tämä takaosan rakentaminen on saatu valmiiksi. Huollon jälkeen päästiin sitten jatkaa kattoikkunan kiinnittämistä. Me laitettiin siihen vähän erilaista tiivisten nauhaa sekä sitä liima- ja tiivisten massaa.
Me tuettiin se kiiloilla oikeaan asentoon kiinnittymään ja kuivumaan. Me halutaan kattoikkuna tonne ns. Mahdollisimman syvälle kattoon, niin säätövarojen avulla vielä vähän madalletaan tätä. Tehdään vielä kehikko sille tueksi ja sitten päästään asentamaan ikkuna loppuun. Tää on vähän tämmönen itse. Oho! Lopuksi tehtiin jo valmiiksi toinenkin kehikko kattoikkunalle, joka sitten auttaa eristämisvaiheessa, kun ehditään siihen asti. Seuraavassa jaksossa
Aurinkopaneelit saapuvat. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.